katsojat saa, pääsee samalle kartalle. Eli Juuso Hietanen, Topi Jaakola, Lasse Kukkonen, Sami Lepistö, Mikko Mäenpää, Janne Niskala, Pasi Puistola, Anssi Salmela, Jyrki Välivaara ja Ossi Väänänen muodostavat tällä hetkellä MM-leirin ryhmän. Niin mikä on sun näkemys tähän porukkaan yleiskatsaus? Minkälaiset puolustusmateriaalista nyt puhutaan? Mun mielestä on verrattain hyvä, kun mä pohdin, että mitä on muissa MM-kisoissa tässä viime vuosina ollut, niin tässä on nyt aika lailla semmoista, voi sanoa, kiekollista osaamista, että ilahduttaa, kun siellä on esimerkiksi Lepistö, Salmela ja sitten toki voidaan spekulaatioissa vielä pitää sitten Jere Karalahteenkin tuossa, mutta että tämä lista nyt sinänsä niin on mun mielestä aika ok. Siis tässä on sellaista hyvää kiekollista rohkeutta, se on ehkä vähän läikkynyt yli mennä vuosina, kun on ollut Salmelaa mukana ja näin poispäin. Ehkä Lepistö 2008 jäi ehkä silloin sankariksi, kuitenkin kun teki USA vastaan voittomaalle jatkoajalla, mutta kuitenkin siinä on ollut ehkä tiettyä epävarmuutta, mutta nyt mä näen tämän asian niin, että nämä ei ole enää poikia, vaan nämä on nyt jo miehiä ja nämä tietää, nämä ei lähde enää ihmettelemään MM-kisoihin, että miten Ville Peltonen vetää luistimet jalkaan, vaan nyt sinne lähdetään voittamaan, sinne lähdetään tekemään kiekollisesti oikeita asioita, niin sen takia mä näen esimerkiksi Lepistön ihan koko tämän porukan ykköspakkina. Siinä on nyt se, ketä pitää osata seurata kotikatsomassa. Siinä on meidän kiekollinen puolustuksinen tukiranka, että se on se, kenen varaan mä lähden puhumaan näistä. Kyllä, ja sitten tässä on kuitenkin semmoinen ulottuvuus, että kun nämä on suhteellisen taitavia tämmöiset Salmelat, Niskalat, Lepistöt, Hietaset, siinä on pikkusen semmoista myös keveyttä näissä jätkissä, että ne ei ole mitään ihan semmoisia mörssäreitä ja muuta, niin nyt haluan tuoda sen pelitavallisen aspektin ja tehdä sen nyt erittäin selväksi tässä, ettei sitten taas kisojen aikana jotenkin sitä asiaa veivata väärin, että ei ole modernia pelata mies miestä vastaan, niin kuin Lehkosen ja Jalosen sapluunassa pelattiin, vaan pitää pelata yhdistettyä aluetta ja miestä, ja sitten taas toisaalta se yhdistetty ei ole sitä, kun Jalosen Jukka koetti valehdella julkisuudessa, että kyllähän he pelasivat yhdistettyä, että alakolmi on mies miestä vastaan ja laiturit alue. Että se ei ole yhdistetty aluepuolustamista, yhdistettyä miestä aluetta. Yhdistettyä aluetta on, Esko, se, että jos mä oon pitämässä sua ja sä kuitenkin voitat mut, pääsit niin kiekon kanssa tolle puolelle, niin sitten joku on siellä valmis heti pelaamaan niin sen yksi vastaan kaksi tilanteen uuden. Niin nämä jätket tarvii kuitenkin tämän ulottuvuuden, koska nämä on aika hyviä hyökkäyssuuntaan, mutta ei välttämättä puolustusasioissa. Eli siinä tarvii olla myös peliälyllisesti fiksu, että ne pystyy suorittamaan tätä vaativaa pelitapaa. Ja varmasti pystyy näin. Nämä veljet tykkäisivät nimenomaan siitä, että se ei ole pelkkä se yksi vastuu siellä omalla alueella. Että se niin kuin helpottaisi tavallaan, että ei tarvitse sitä vikkeläjalkaista kanukkia tai terävää venäläistä vastaan olla huolissaan siitä, että pärjäänkö mä tässä yksi ykkösessä. Että tämä on ollut ihan ehdottomasti Jukka Jalosen aikakauden se heikko kohta tämä oman alueen puolustaminen. Ja nytkin sekin vielä, jos autetaan pakkeja vähän, niin mä näkisin vielä sen, että meillä on aika hyvät sentterit. Kyllä. Koivu, Kapanen, Immonen ainakin. Niin kaikki niistä on hyvin oman pään pelaajia. Niin ne pystyy tuomaan sitä apua niin syntyviin kasvukstilanteisiin. Ne pystyy tarjoamaan sen sisäpuolen avun siinä koko ajan. Niin mä näkisin, mutta me pysytään silti näissä pakeissa. Niin okei, kätisyydet on ongelma. Meillä on ainoastaan yksi raitinpakki tällä hetkellä ryhmässä. Niin riittääkö se? Pitääkö me ottaa raitinpakki väkisin mukaan? No kyllä se olisi hyvä se Karalahti ottaa sinne, koska sieltä kun oman maalin takaa viivelähdöllä lähdetään, niin siinä on tarvittaessa pystyy antaa sen kämmen syötö. Mutta toisaalta ne on aika taitavia poikia sinänsä, että ne, vaikka siellä olisi leftejä pelaamassa oikeallakin puolella, niin kyllä se onnistuu. Mutta sitten tietysti mietitään ylivoimaa ja tämmöisiä asioita, niin ehkä sitä Karalahtea nyt sinne tarvitaan sitten mukaan. Missä vaiheessa turnasta tulee ikävä Petteri Nummelinen? No hyvin pian. Että se herra on niin maaginen siinä ylivoimalla ja kyllähän nämä ylivoimalla sitten lopulta ratkotaan tai hävitään nämä pelit, niin kyllä se ikävä on niin kuin välitön ja heti. Pystyykö Lepistö astumaan lähellekään niihin saappaisiin? Kyllä lähelle pystyy, mutta ei se Nummelinen verosta vaan siihen ruutuun. Ei lähes koko maailmasta meinaa löytyä, ainakaan Euroopasta ei löydy. Mutta kuitenkin isossa kuvassa ollaan siitä samaa mieltä, että tämä on kuitenkin potentiaalinen pakkiryhmä, johon pystyy rakentamaan sen pelitavan hyvin päälle, että siitä tämä nyt ei jää kiinni. Ei, mun mielestä pystyy, mutta ketä sä, Esko, näistä sitten pudottaisit pois, että me ollaan saatu kasattua, jos Karalahti otetaan mukaan, niin tuohon 10 lista. No, kyllä multa nyt tässä vaiheessa lähtisi Puistola ja Jaakola varmaankin, jotka on sullakin nyt siinä pallukoilla merkattu. Ja kyllä mä Karalahden nostan tuohon porukkaan myös mukaan. Sitten se jää vähän elämään se tilanne vielä, ja se pitää katsoa sitten tietenkin, että mikä on pelaajan oikeasti se kunto sitten, kannankin se tarkkaan, ja mikä on se lopullinen iskukyky, että silloin pitää olla se sisäinen kilpailu, ja se totta kai siinä on selkeitä valintoja paljon, kyllä, mutta siis se, että sieltä syntyy ne oikeat, ensinnäkin pakkiparit. Kyllä. Se on tärkeää, että ne oppii tuntemaan toisensa nopeasti, ja sitten se muodostaa sen lopullisen
konseptin sitten, mutta mä ottaisin Puistolan Jaakolan tässä vaiheessa pois. Joo, se musta veit nyt keskustelua ihan oikeaan suuntaan, että vain valmentajat monesti jaksaa ja pystyy perehtymään niin tarkasti, että ne tietää, että kaikissa pareissa on jotain haluttuja juttuja, että näitä ei voi yleensä valita sillä niin kuin semmoisella liikapörssin mentaliteetillä, että joo, toi on parempi pakki kuin toi toinen, niin se pitää nähdä se pakkiparin sisäinen kemia. Täytyy miettiä monia asioita, kuka pystyy olemaan seitsemäntenä pakkina vähemmällä peliajalla ja niin edelleen. Esimerkiksi kun sellainen, jos katsoit tehdä esimerkki vaikka siitä, että meillä on huono oman pään alueen pelaaja Hietanen, ja, joka on loistava hyökkäysosan pelaaja, no se tarvii rinnalle kukkoslassamaisen sen varman kiven, sen tukikiven, johon se pystyy nojaamaan pelillisesti omalla alueella, että löytyy niinku balanssia sit molempiin suuntiin, että sen kautta, että totta kai se herättää aina porua, kun jollain tekee pelaajavalintoja, mutta niiden takana on aina ihan selkeät asiat, mihin se tehdään, ei sitä niinku tehdä liigapörssissä, että otetaan absoluuttisesti parhaat tai eniten pisteitä tehdä pelaajat, vaan pitää ottaa sopivimmat pelaajat just siihen joukkueeseen. Kyllä. Elikkä nyt kun sä sanot vaan kyllä, niin mehän joudutaan lyömään. Silloin kun analyytikot loppuu sanat, niin silloin pitää lyödä lähetysnippu. Elikkä todetaan Suomen puolustus potentiaaliseksi ja sieltä löytyy se taito, vaikka meillä ei olekaan Petteri Nummelinia mukana. Mutta jäädään oikeasti katsomaan, miten Sami Lepistö ottaa orkesterin haltuunsa. Kiitoksia.